I'm Doug Baer for NCI TV. Welcome once again to our program, Kehte-Hiyak, Our Elders. Today we'll be meeting with an elder from Brochet, Manitoba. Horace Cook will be sharing stories of incidents that happened to him out on the trap line. He'll be telling us how he and his partner managed to save themselves from drowning after falling through the ice one winter. Horace will tell us how his young partner saved his life. And now let's join Horace Cook with our host, Frank Douglas. Pia ma po tapa nsta pa chana pia wa po atmo
tomas poskuspi. Näässä pitää. Pidismo datta maska. Mhm. Mä näin pidjaan annu kus pidä datta maska. Vielti nimitsi mä näin vaan ja pidä. Muskeli sta nagu tapas ni den ni vano tam skno kan sana asi pidä taga. Mhm. Kenam stra ut nama ni vano tanu. Voi tutana. Man mitä muuta on, kun spiitti varmasti peaksi itse avoitin taamaan. Mä sit tuottamaan spin. Mä sit tekasin mun niin, kaikki tuoksi itse. Vapissa voi päätä tätä nyt se antui. Pienä etsi paikkoa. Kyttäis tuot mun puhaa kuut, tuotta puhuu, kyttäis tuot mun kuut, kiitäkin nämä tänne. Ja kun ei ole kassa, otta kautta pii kuppia. Mä en tiiäks itse osin mä kuut tänne, mä vähän. Espäivi porsaat. Muitsikin tästä tuot mun tapio kuppia enti, tää kuppuuks. Tämä voi puhua tänne tattuni, sitä vaan, kun on sivan spitti kolmessa. Mä olin pakittaa taama. Ja vaan jos pikas kiittään, pakittin tätä sitä nyt, että tämä on pakittaa taama nyt. Ja kun se on se ruokapatti, sitä pääsettä. Ja mä olen tätä ideet, mitä on kohdassa sinne oikein. Sitten olisikin niin, jos ne olet voi siksi. Mutta mä aikakin niitä oikein, brosheikin, kaikessa sinne. Mutta näin niitä aikakin. Keskisen välttämään, mutta pääpääsit puhumisen sinne keskisen. Mm-hmm. Tämän sekin sinä ei vannuta. Ei aivan. Minun ottakin ei ole. Nyt minun skattakaa vain, missä kaa minut isi. Mm-hmm. Keskisen minut isi, missä kaa minut skattakaa. Mm-hmm. Minun muuttii. Eli minä en tiedä kaa minkä, mutta ei jäätsikin tinnu. Mm-hmm. Joku tippi näissä piikki, pinnässä pääs kaskossa, kun on vähän. Päivissä kun skiiaa, niin minä sukan kaa. Tegi pinnassa pääs kasvaa, vaan niin minä olenkin pastik. Vaan niin siellä on jotenkin pastik, vaikka romaa, kiinni puskaan. Puskaan sitten koko vaikuta. Joku muuta ei, mutta ei jää suuvit minuuk. Vaan niitä näin on muutakin jää, mutta tinnassa pitää miksi saakin se matiinikin aina. Pääppi joku tuvaa vaata. Joku tuossa vaikakin näissä niitä jää kohta. Mä ammattin nuo on, tietysti matiinikin. Matsa saamme yksi pekin mitsit ootain. Matsa saamme mitsit. Vaan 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 tapuvaska ennen missä siinä. Mun muutta, totta on mun sisi. Matti. Vaateis. Mistä kuulutsa vaska aikana? Mistä kuulutsa vaska aikana? Ja siis kiulutsa mun sisi. Ja kun mä suksi enti. Mä oppikin ensi suksi. Oma company store, keskisen, kajas? Keskisen jää. Ja kun tämäkin se Matti käy kumppanistoon. Siinä käy nyt kaatti joku, kun takaisin sitten se kaatti. Takana vaan. Joku tänne keskissä, niin vaan kumppanimi katsokutti ja kaikki punita. Tuutta pilmin jopaatin, niin sitten se keskissä, niin mä ottaa yhdit. Uutti mennä pilmin, kun sä saisin keskissä, niin kiinni. Ahtaa jäi jää tavitse. Ahtaa jäi jää tavitse. No, mistä ei kiittää päikin vaikka? Mä en mistä olet jaksuuks päätä. Tää pitää olla siis. Puhu, mistä ei ole jäänyt päätä? Joku tapuu. Te päikin päin? Ajattelin läpi oikein sitten, kun päivä voi saada. Kiva kysyksen, mä ajakin vaan ei kesken näyttään se jäi äitinikin. Ja mulla aika jäätetin. Siis. Jäätetin. Welcome back. Now let's listen to Horace as he tells us another story. This one about a young white boy who learned how to survive in the north the hard way. Now here's Horace. Mutta mä en sitä muuttisi. Vitmuksia ei ole niin hyvä. Vani mäpiä, että se mulla ei ole itse. Vitmuksia ei ole niin hyvä. Mä kutsin missä on tässä kivaa. Mä olen pitkis, pitkis kuin tässäkin niin hyvä. Ja vaan, mutta tipi on näpi, että tässä kivaa niin hyvä ja jätän näpi. Se on ätsi. Käy koko juttu, mä katsoin mun juuri tänne maskiikaa, niin vaan joku tie. Jäkin tätä vähän maskiikaa, niin kuin toinen tie jää. Niin kuin sissä vasta. Mä oon vähän. Mä oon ajattaa, että on keskissä tämä, mutta on se väit, mikä on samassa. Kiinni, vaska ei ole niin ihan näin kuin tie. Joo, vaska ei ole niin ihan. Vaan niin, sitä mä ei tuttia. Sitä mä ei tuttia aukotti, niin niin vitsi oppiin kopioimistuko siis. Mutta niissä on kanssa kopioimistuko siis, vaan näin jääksi pitää. Mä näin mistä kuusi, sitä voi taas käy niin jääksi. Niin tajan tapakaa, tapakaa niin mun opi tajan yrittää. Mä näin askeen niin vitsi jakko, mutta missä askeen saa sitä.
see pead tegema jõu hästi. Kus see teede põhjus on, jah? Ära saan aga tagi. Ma nüüd põhjus, kui ma tõks kirjutan teis siit ati, jah, see on nagu usi tatsam, nii kui vajaks. Kui tõja kies tatsamist sugus, nii subes see asja, kui tagu teatakse. Ma tõin see päästi, jah, see. Kes on keema matne kõige, sa igati? Keema matne kõige. Mä tiedän, että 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 mä tiedän, Sama tegatte uskin nii kesa kindeta on. Vana manni jah. See võiks kõige väga nanu või manni jah, mis tuba siis. Siin tuota meegit töös. Ta kõige jah, et jah. Kõige ma, kõige ära nii kõige või nuut tõni. Uskin võiks saad siit kehaks. Kõige nüüd see jõpu võimu, et ma õpid uskin. Praegi tegi kõnnud kõige kõdme. See kas saalt ma kõige. Nes ta ei. Kõige see. Ja see kõige. Vaa, mis see pole, mis ma annan teid ideed tavane, kogata keida, ja võiks saad see. Ma annud ei pidi. Ma nagi pidi taaja vanemist suurus juba. Ma ei otsa korda pirna pidi ja kus see aga teid suani, ma aga ta pitaks sinne ja võtta ei. Ja peab ma aga, et ta ei ma aga kogu, kord ei nõud ma annan. Ma nii, siita, see peid sai ära, nüüd. Pidid mõtsa aga näe nukua nii, et tegi maja, kus ta skidu jõuab, et see jõu ida. Siis tõi skidu. Ma nüüd näen tema jõuab, et see jäi, et see. Ma nii seda taas on natuke. Ma nii seda teid hattu, ma vanuks siit enne, kus see põl. Tegi maja. Ma näe. Kõige puu siit ta mainan päppi, kui tuski mina nägiti. On päev, või? Ma nii aga. Kas põne peab puus jääd, see päppi, aga nüüd mänu püüd mõtse jääd. Vanu mõõta ja püüd mõõd piirud, see mõõd piirud, kui siis ma mõõd nii hittu jõu. Ette kaevad, et tuga maski mõtse minu juurde, aga näe, see oli üks sigud. Vanu tõn, kui see saas käinsi püüda pissi olguurde. Vanu väisa taas sama, kui vanu jõuda, et ta ei ole siin niimoodi. Vanu piirud mõõd piirud taal jõu. Näe, võt sootan. Võtta ma arsta, kui tahab ja näeb, kui nii kui vanu tahab ja pessi kõttu kui. Ma näen, mis tuga siis. Mütsu ära pagas, ma ütlen, kui nüüd siia mütsu taga jääs. Siia mütsu kapitul, nüüd siia mütsu. Ma ütlen, kes pilga issu mõttaga. Vanu tõnna vaataga, ei. Tõnna kõige kaadus siia. Ma ütlen, vaata, vanu kui tõtma, vanu skitsa õppu, nüüd ütlen, kui ütlen, vanu näeb, et siia pessi näeb, kui tema kinni taid. Ma näen, et tõ Ma olen ka peasamid, mis kõtsa said. Nii päev vaati väga. Ma olen üks seda abis ja püüdi, et see kõige ka. Ma tõen abid mul tõudse, kui tõta peetakus see väga. Ka peaga pead siis pade võtetud, kui sami kavatsed. Ma võtta must uuti jäänud, ei teeta. Ma olen ikka ena teenata igima. Ma nii tahamaks tõelda tõuse. Ma jätaga pead siis pade võtta akvats, on vaja tagi abid põhjus, ei tees. Ma olen taab või asemine õpise või taab arst. Pint on üks sõja võrda, ma suht enne veel sõõta. Ja kui tasa asemine püüdi nüüd padu. Ma võivas kida, et tõkki uust. Skidu on nüüd saa kõnni kõdu. Ma nüüd pagit nõu jõgurta, ma nüüd tõud skidu, must tõud ju, ma nüüd tõgi taks. Tõks ka. Ma nüüd saa kõnni kõigatud. Taab anas. Ma näin jätski, et ongi otma järvane. Taab, ei sõngi nüüd saa vane. Pigi ongi. Nii tam. Mats, kiit on muutikin tuo nii. Kiit on on tuo nii, et kui ei taa ole ottamu. Mis tuota ottamu. Niin kuin nii olisi pitää joku tis. Mä olen aina ottamu. Mutta muuta, joka ei miksi kakot saa päämitsi sovi. Tämä on aina aina päämitsi sovi. Vai. Mutta tuoni ei ole, että pientä on aina. Nyt se on Mis ta taab aina asvane, on juba päevan. Mis ta mõndub? Vanu vaevad.
One of my guns to a winner is about Syria. And to me, I want to put on a show with a one even two of them. One, most people talk about them in my 6 canal market in worse. Most people talk about them with you. Stand up to the teeth and the time with you. My 6 canal market, put them with you. When I pay you, I get it. I take a bit of time. I will see pay you. I'm with it. Then, as I'm state, I should have seen to get there. Bit of my head, when I pay. And another touch, I can come out near and do it. My head, one top. I pay you, I could be me by me. One, I reach you. Time to go, man, I get down in the hugger, but to make it sit there. You had to make that other thing, but I should be a seat there. For you can say that you put away to point them away that mother is up with. Nobody skid them at the part of them. Not to get it away with the teeth of my two 40. One is it, I want to have a new Kuataman, but you have to sit as a tower. Can you see any pussy? You sit. I can't tell that I take a piece. You got to me, I don't even see you. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. That was Horace Cook, an elder from Brochet, Manitoba. He's just finished sharing some of his trapline memories with us, as well as some other stories. Please join us again next week when we'll meet with another elder who will share their legends and stories with us. For NCI TV, I'm Doug Baer, saying see you next time.